Tervetuloa kanavalle. Jutellaan tässä Petteri Kallusen kanssa yllättäen, mutta nyt urheilusta. Ja tuolla on MM-hallikisat Glasgow'ssa tässä viikonvaihteessa, niin meillä ei ole hirveästi sitä tietoa, mutta kun siellä on muutamia kovia nimiä pois, mutta tervetuloa Petteri Kallonen. Are you listening? Damn. No, kiitoksia, kiitoksia, morjes. Joo, meillä on pikkusen heikot tiedot näistä, mutta siellä on tietysti Vilma Murto on semmoinen, mikä me tiedetään, että hän pitäisi siellä olla hyvässä kunnossa, mutta muuten on vähän sillä tavalla, että siellä on pari huippua jäänyt pois, oliko se Saaka Vanninen ja Reetta Hurske ainakin pois, että pistän tähän listan, että ketä siellä piti olla ja siellä sanotaan, että siellä on kuulemma suurin joukkue aika kausiin MM-hallikisoissa, mutta eihän se ole kuin joku 10-11 henkeä valittu ja niistäkin kaksi poissa, niin ei nyt kauhean isolta vaikuta, vai mitäs tuumaat? Niin, ei niin, se saas nähdä. Niin joo, tämä on, mä ajattelin, mutta sä et ollut niitä en ole tutustunut yleisurheilun tähän asiaan yhtään, että niin kuin... Niin, sä et ole yleisurheilumiehiä ja Tai siis ollenkaan. Olen, kyllä. Mä katson yleisurheilun niin kuin MM-kisoja, EM-kisoja, olympialaisia, mutta tämmöiset niin kuin hallikisat on kyllä jäänyt yleensä aika välistä. Sitten mä heitän sulle, musta tuntuu, että ne alkaa jopa silloin perjantaina ensimmäinen päivä. Joo. Jos on valittavissa, niin kumpaa katot tätä presidenttisysteemiä, eli kun niin sanotusti valta vaihtuu vai MM-hallikisoja? Niin, siis valta vaihtui täällä Suomessa. Niin, Suomessa, kun Niinistö jättää presidenttiyden Niin. ja sitten vastaavasti Stubb tulee tilalle, niin jos ne on yhtä aikaa menossa, niin kumpaa katot? Varmaan pelaan pleikkari. Se on hyvä vaihtoehto. Mä nimittäin katson ihan ehdottomasti presidenttijuttua. Se on kuitenkin 12 vuoden välein keskimäärin ne tulee mutta ei mulla ole hirveitä odotuksia. Mä toivon että aitajuoksusta saadaan yksi mitali ja sitten seiväshypystä pronssia tai vähän parempaakin, mutta siihen se Niin, totta kai suunnilleen sitä jää. nyt automaattisesti aina toivoo, että Suomi menestyy. Niin, toivoa joo, mutta on vaikea sanoa, kun ei siellä mun mielestä mitkään hurjat. Sitten jos Kristiina Mäkelä esimerkiksi kolmiloikassa pärjää, niin olen tyytyväinen, mutta hieman epäilen mitenkään niin kuin sysäämättä paineita siihen suuntaan. Mutta me ollaan vähän nyt molemmat hiukan pihalla tästä, niin pistäkää kommenttia alle, kuinka moni teistä aikoo seurata ja jos teillä on valittavana joko nämä presidentin virka-astujaiset tai sitten MM-kisat Glasgow'ssa, jos ne sattuu päällekkäin, niin kumpaa meinaatte katsoa? Niin, siinä on ehkä vaikea valinta. Joo, jos olisi jalkapallon MM, niin aika moni ottaisi sen jalkapallon MM, mutta mä luulen, että mä silti katsoisin kuitenkin, vaikka Suomi pelaisi MM-kisoissa, niin mä katsoisin tämän presidenttisysteemin, mutta tämmöiseen Niin, aikaan. en ole kyllä suunnitellut yhtään, että mitä katson perjantai-iltana, että sä Niin, näkee sitten. tämä tulee perjantaina päivällä varmaan tämä virkaan astujaiset juhlalliset, niin kyllä mä sen katson. Se on monta tuntia, se on 4-5 tuntia hyvin äkkiä putkeen koko ajan ykkösellä, Yle TV1. Mutta hei, Joo, tässä kiitoksia. kohtaa haluan Niin. antaa ilmaisen mainoksen petterikallonen.webnode.fi. Okei, joo. Ja tämä tarkoitti sitä sun näytelmiin liittyvää juttua. Eli jos jollakin on semmoisia hinkuja, että Petteriä pyytää mainoksiin tai sitten näytelmiin ja vastaaviin, niin ei siitä vaan. Kyllä Niin ja mäkin voin. sielläkin ylipäätään, mitä projekteja on tehnyt. Joo, kyllä, siellä on kaikenlaista. Ja mulle ei ole mainosta mitään siitä, mutta kyllä mäkin, jos täällä lähiseudulla olisi joku semmoinen hyvä mainoshappening, johon voisi osallistua tämmöinen erittäin hiuksekas kaveri, niin kyllä mäkin voisin osallistua. Enpä tiedä, onko mullakaan yhtään sen enemmän hiuksia kuin sulla.
Mulla lähtee taas kohta pois. Joo, mutta hei, kiitoksia ja palataan ja pistäkää ihan aiheita ja juttuja. Tuolla moni on sanonut, että Petteri on kiva katella ja niin mä taas sain houkuteltua Petterin tänne näin, että Ei, kyllä mä palataan. tulen aina, mutta mua pitää vähän houkutella. Mua ei Kyllä, juu politiikan ja... kauhean helposti saa mukaan. Joo, ja sitten kun meillä ei aikataulut aina mätsää, kun No molemmat ei, on... se on vähän kans se valitettavasti aina, ei mätsää, mutta kuvataan nyt jotain, Joo, ja ennen kuin voi. voi olla, että jonkun näistä seuraavista videoista aikana niin 1700 tilaajaa tulee mulla YouTube-kanavalla täyteen. Vähän siltä niin kuin haiskahtaa pikkasen, mutta näin. Kiitoksia kaikille ja pistäkää peukkua ja tilatka. Se peukutus, se vaikuttaa katsojalukuihin selkeästi, että mielellään heittäkää peukku kanssa. Niin. Joo, moi. Moro.